Alussa oli sana, ja sana oli Jumalan tykönä, ja sana oli Jumala. Hän oli alussa Jumalan tykönä. Kaikki on saanut syntynsä hänen kauttansa, ja ilman häntä ei ole syntynyt mitään, mikä syntynyt on. Hänessä oli elämä, ja elämä oli ihmisten valkeus. Ja valkeus loistaa pimeydessä, ja pimeys ei sitä käsittänyt. Ajanlaskumme alussa, Galileassa Nasaretin kaupungissa, Joosef-niminen puuseppä oli kihlannut Maria-nimisen tytön ottaakseen hänet jonain päivänä tykönsä vaimokseen. Tuon kihlauksen jälkeen Jumala ainutlaatuisella tavalla puuttui Marian ja Joosefin elämään. Tapahtui nimittäin niin, että Jumala lähetti enkeli Gabrielin Galilean kaupunkiin neitsyen tykö, joka oli kihlattu Joosef-nimiselle miehelle. Ja neitsyen nimi oli Maria. Tultuaan sisälle hänen tykönsä enkeli sanoi, terve armoitettu, Herra olkoon sinun kanssasi. Mutta hän hämmästyi suuresti tästä puheesta ja mietti, mitä tämä tervehdys mahtoi tarkoittaa. Mutta enkeli sanoi hänelle, älä pelkää Maria, sillä sinä olet saanut armon Jumalan edessä. Ja katso, sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan. Ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus. Ja hän on oleva suuri. Ja hänet pitää kutsuttamaan korkeimman pojaksi. Ja Herra Jumala antaa hänelle Daavidin, hänen isänsä valtaistuimen. Ja hän on oleva Jaakobin huoneen kuningas iankaikkisesti, eikä hänen valtakunnallansa pidä loppua oleman. Niin Maria sanoi enkelille, kuinka tämä voi tapahtua, kun en minä miehestä mitään tiedä? Enkeli vastasi ja sanoi, Pyhä Henki tulee sinun päällesi ja korkeimman voima varjoaa sinut. Niin myös se pyhä, mikä syntyy, pitää kutsuttaman Jumalan pojaksi. Ja katso, sinun sukulaisesi Elisabet, hänkin kantaa kohdussaan poikaa vanhalla iällään, ja tämä on jo 6. kuukausi hänellä, jota sanottiin hedelmättömäksi. Sillä Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Silloin Maria sanoi enkelille, katso, minä olen Herran palvelijatar. Tapahtukoon minulle sinun sanasi mukaan. Ja enkeli lähti hänen tykönsä. Jeesuksen Kristuksen syntymä oli näin. Kun hänen äitinsä Maria oli kihlattu Joosefille, huomattiin hänen ennen heidän yhteenmenoaan olevan raskaana. Pyhästä Hengestä. Mutta kun Joosef oli hurskas, ja koska hän ei tahtonut saattaa häntä häpeään, aikoi hän salaisesti hyljätä hänet. Mutta kun hän tätä ajatteli, niin katso, Herran enkeli ilmestyi yöllä Joosefille ja sanoi, Joosef, Daavidin poika, älä pelkää ottaa tykösi Mariaa vaimoasi, sillä se, mikä hänessä on siinnyt, on Pyhästä Hengestä. Ja hän on synnyttävä pojan, ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus. Sillä hän on vapahtava kansansa heidän synneistänsä. Tämä kaikki on tapahtunut, että kävisi toteen, minkä Herra on puhunut profeetan kautta, joka sanoo, katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan. Ja tälle on annettava nimi Immanuel, mikä käännettynä on Jumala meidän kanssamme. Herättyään unesta.
Joosef teki niin kuin Herran enkeli oli hänen käskenyt tehdä. Ja hän otti vaimonsa tykönsä, eikä yhtynyt häneen ennen kuin hän oli synnyttänyt pojan. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta kävi käsky, että kaikki maailma oli verolle pantava. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kyreniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Ja kaikki menivät verolle pantaviksi kukin omaan kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ylös Juudean Daavidin kaupunkiin, jonka nimi on Betlehem. Hän kun oli Daavidin huonetta ja sukua, verolle pantavaksi Marian kihlattunsa kanssa, joka oli raskaana. Ja tapahtui heidän siellä ollessansa, että Marian synnyttämisen aika tuli. Ja hän synnytti pojan, esikoisensa, kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut sijaa majatalossa. Ja sillä seudulla oli paimenia kedolla, vartioimassa yöllä laumaansa, niin Herran enkeli seisoi heidän edessään ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään ja he peljästyivät suuresti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra, Daavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä. Te löydätte lapsen kapaloituna ja seimessä makaamassa. Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä. Ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Kun enkelit olivat menneet paimenten luota taivaaseen, nämä puhuivat toisillensa ja sanoivat, menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra meille ilmoitti. Ja he menivät kiiruhtaen. Ja he löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Kun he tämän olivat nähneet, ilmoittivat he sen sanan, mikä heille oli puhuttu tästä lapsesta. Ja kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät sitä. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat ja tutkiskeli niitä sydämessänsä. Kun Jeesus oli syntynyt Juudean Betlehemissä kuningas Herodeksen aikana, niin katso, tietäjiä tuli itäisiltä mailta Jerusalemiin ja he sanoivat, missä on se äsken syntynyt juutalaisten kuningas, sillä me näimme hänen tähtensä itäisillä mailla ja olemme tulleet häntä kumartamaan. Kun kuningas Herodes sen kuuli, hämmästyi hän ja koko Jerusalem hänen kanssaan. Ja hän kokosi kaikki kansan ylipapit ja kirjanoppineet ja kyseli heiltä, missä Kristus oli syntyvä. Ja he sanoivat, Juudean Betlehemissä, sillä näin on kirjoitettu profeetan kautta, joka sanoo, ja sinä Betlehem, sinä Juudan seutu, et suinkaan ole vähäisin Juudan ruhtinasten joukossa, sillä sinusta on lähtevä hallitsija, joka kaitsee minun kansaani Israelia. Silloin Herodes kutsui salaa tietäjät tykönsä. Ja hän tutkiskeli heiltä tarkoin, mihin aikaan tähti oli ilmestynyt. Ja hän lähetti heidät Betlehemiin sanoen, menkää ja tiedustelkaa tarkasti lasta, ja kun sen löydätte, niin ilmoittakaa minulle, että minäkin tulisin häntä kumartamaan. Kuultuaan kuninkaan sanat, he lähtivät matkalle, ja katso,
Tähti, jonka he ovat itäisillä mailla nähneet, kulki heidän edellänsä, kunnes se tuli sen paikan päälle, jossa lapsi oli, ja pysähtyi siihen. Nähdessään tähden he ihastuivat ylensuuresti. Ja he menivät huoneeseen ja he näkivät lapsen ynnä Marian, hänen äitinsä. Ja he lankesivat maahan ja kumarsivat häntä. Avasivat aarteensa ja antoivat hänelle lahjoja. Kultaa, suitsuketta ja mirhaa. Ja Jumala kielsi unessa heitä Herodeksen tykö palaamasta. Niin he menivät toista tietä takaisin omaan maahansa. Niin katso, Herran enkeli ilmestyi unessa Joosefille ja sanoi, nouse, ota lapsi ja hänen äitinsä ja pakene Egyptiin. Ja ole siellä siihen asti, kun minä sinulle sanon, sillä Herodes on etsivä lasta surmatakseen hänet. Niin hän nousi, otti yöllä lapsen ja hänen äitinsä ja lähti Egyptiin. Ja oli siellä Herodeksen kuolemaan asti, että kävisi toteen, mitä profeetan kautta on sanottu. Katso, Egyptistä minä kutsuin poikani. Silloin Herodes, nähtyään, että tietäjät olivat pettäneet hänet, vihastui kovin. Ja hän lähetti tappamaan kaikki poikalapset Betlehemistä ja koko sen ympäristöstä. Sen mukaan, kun hän oli aikaa tieteeltä tarkoin tiedustellut. Silloin kävi toteen, mitä profeetta Jeremian kautta on puhuttu. Ääni kuuluu Raamasta. Itku ja iso parku. Raakel itkee lapsiansa. Eikä lohdutuksesta huoli, kun ei heitä enää ole. Mutta kun Herodes oli kuollut, niin katso, Herran enkeli ilmestyi Joosefille Egyptissä ja sanoi, nouse, ota lapsi ja hänen äitinsä ja mene Israelin maahan, sillä ne ovat kuolleet, jotka väijyivät lapsen henkeä. Niin hän nousi, otti lapsen ja hänen äitinsä ja meni Israelin maahan. Mutta kun hän kuuli, että Arkelaus hallitsi Juudeaa isänsä Herodeksen jälkeen, pelkäsi hän mennä sinne. Ja hän sai unessa Jumalalta käskyn ja hän lähti Galilean alueelle. Tultuaan sinne hän asettui asumaan kaupunkiin, jonka nimi on Nasaret. Että kävisi toteen, mitä profeetan kautta on puhuttu. Hän on kutsuttava nasaretilaiseksi. Alussa oli sana, ja sana oli Jumalan tykönä, ja sana oli Jumala. Hän oli alussa Jumalan tykönä. Kaikki on saanut alkunsa hänen kauttansa, ja ilman häntä ei ole syntynyt mitään, mikä syntynyt on. Hänessä oli elämä, ja elämä oli ihmisten valkeus. Ja valkeus loistaa pimeydessä. Ja pimeys ei sitä käsittänyt. Psalmi 103. Kiitä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on hänen pyhää nimeänsä. Kiitä Herraa minun sieluni ja äläkä unhota mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi, joka parantaa kaikki sinun sairautesi, joka lunastaa sinun henkesi tuonelasta ja kruunaa sinut armolla ja laupeudella, joka sinun halajamisesi tyydyttää hyvyydellään, niin että sinun nuoruutesi uudistuu kuin kotona. Herra tekee vanhurskauden ja hankkii oikeuden kaikille sorretuille. Hän on tehnyt Moosekselle tunnetuksi tiensä, Israelin lapsille suuret tekonsa. Laupias ja armahtavainen on Herra, pitkämielinen ja suuri armossa.
Ei hän aina riitele, eikä pidä vihaa iankaikkisesti. Ei hän tee meille synteemme mukaan, eikä kosta meille pahain tekojemme mukaan. Sillä niin korkealla kuin taivas on maasta, niin voimallinen on hänen armonsa niitä kohtaan, jotka häntä pelkäävät. Niin kaukana kuin niitä on lännestä, niin kauas hän siirtää meistä rikkomuksemme. Niin kuin isä armahtaa lapsiansa, niin Herrakin armahtaa pelkääväisiänsä. Sillä hän tietää, minkä kaltaista tekoa me olemme. Hän muistaa meidät tomuksi. Ihmisen elinpäivät ovat niin kuin ruoho. Hän kukoistaa kuin kukkanen kedolla. Kun tuuli käy hänen ylitsensä, ei häntä enää ole, eikä hänen asuinsiansa häntä enää tunne. Mutta Herran armo pysyy iankaikkisesta iankaikkiseen niille, jotka häntä pelkäävät. Ja hänen vanhurskautensa lasten lapsille, niille, jotka pitävät hänen liittonsa ja muistavat hänen käskynsä ja noudattavat niitä. Herra on pystyttänyt istuimensa taivaisiin, ja hänen kuninkuutensa hallitsee kaikkia. Kiittäkää Herraa te hänen enkelinsä, te väkevät sankarit, jotka täytätte hänen käskynsä, kun kuulette hänen sanansa äänen. Kiittäkää Herraa kaikki hänen sotaväkensä, te palvelijat, jotka hänen tahtonsa teette. Kiittäkää Herraa kaikki hänen tekonsa, hänen valtakuntansa kaikissa paikoissa. Kiitä minun sieluni Herraa. Amen.